Riku, te olette Knistanin kanssa käynyt läpi Huuhkajaliigan kaikki kierrokset, eli kierrokselta yksi olette aloittanut ja nyt olette Eerikkilässä pelaamassa yläloppusarjaa. Kerrotko vähän, minkälainen matka on ollut? Matka on ollut hyvä, että alussa ehkä vähän meille helpompi vastuksia, mutta sielläkin saatiin muutama hyvä peli ja on ollut kiva, että tavallaan joka kierroksella tuli taas astet kovempi vastusta. Ja olen kyllä tykännyt tästä konseptista ja lyhyit, intensiivisiä pelejä mun mielestä palvelee hyvin pelaajia. Et joka tilanteella, joka minuutilla on iso merkitys. Et se on ollut kiva ja varsinkin se, että niinku, taso on koko ajan noussut kierroksella. Se on ollut kyllä kiva pojillekin, että saa koko ajan kovempia pelejä. Niin, te olette nyt Eerikkilässä pelaamassa yläloppusarjaa, niin miten olette kokenut, minkälaisia pelit on täällä olleet? Mun mielestä tosi intensiivisiä, tosi hyvä vauhti ja tavallaan pojista, vastustajista ja meistä niin kuin, että korostuu se, että niin kuin, joka tilanteella on niin kuin merkitys. Ja tosi kiva on ollut pelaa niin kuin joukkueet vastaan, ketä ei ole oikeastaan ikinä pelattu. Esimerkiksi Oulusta, Herkules, Ols, tommosia ryhmiä ei tule hirveän usein pelattu. Ilveskään ei ole niin tuttu, niin on ollut tosi kiva pelaa eri joukkueet vastaan. Mitäs sanot siitä, että olette nyt joukkueen kanssa tällä muutaman päivän yhdessä kaikki samassa paikassa? Onko se tuonut jotakin uutta toimintaa? Joo, nämä Eerikkilän reissut on ollut tosi kivoa just poikien kanssa, että ollaan niin kuin yhteishenki paranee, kun on monta päivää yhdessä ollaan yötä täällä ja ne saa hengaa yhdessä. Se on ollut tosi kiva pojille ja samalla ne on päässyt vähän tutustua ehkä muitakin seuraajan pelaajia. Se oli kyllä varmasti kiva mulle ja heille. Niin, koetko, että olet valmentajana saanut tästä konseptista jotain uutta? Joo, on. Koen. Ja sitten ehkä suurin silleen, että on päässyt tutustumaan moniin muiden seuraajan valmentajiin. Ja juteltu paljon futiksesta. Et se on ollut kans itselle kiva. Uusia tuttavuuksia tullut melkein joka tapahtumassa. Hyvä. Kiitos, Riku. Kiitos.